Joo, arvoisa ministeri. Kyllä. Joo, hyvät seminaariosaottajat. Tosiaan mukava päästä kertomaan tuloksia semmoista puolen vuoden oppimisen polusta, johon tuo äsken poistunut ministeri ja hänen kollegansa sosiaali- ja terveysministeriössä 4 henkilöä asettivat, kun he pyysivät meiltä selvitysmiehiksi ja selvityshenkilöiksi pohtimaan yhdyspintoja ja ratkaisuja näiden yhdyspintojen niihin liittyvään niin kuin johtamiseen ja toimintakulttuuriin. Oikeastaan itse asiassa katson nyt, että mistä mä saan siirrettyä noita mun kuviani, mutta täältä näyttää onnistuvan. Tässä on tosiaan se tehtävä, joka meillä oli, että meidän piti ensinnäkin tunnistaa ne yhdyspinnat, jotka lasten ja nuorten palveluiden kokonaisuudessa syntyy uudessa toimintaympäristössä. Ja uusi toimintaympäristöhän nyt suomennettuna tarkoittaa sote- ja maakuntauudistusta. Siitähän tavallaan hyvin pitkälti tämä kokonaisuus lähti liikkeensä ja koko tämä keskustelu, että mitä ne uudet yhdyspinnat ovat. Ja sitten toisena tavoitteena meillä oli tehdä ehdotuksia siitä, että millaisia muutostarpeita siinä toimintakulttuurissa tarvitaan, millaista tukea tarvitaan näille eri toimijoille ja millaisia tämmöisiä verkostoivan ja yhteensovittavan johtamisen malleja voitaisiin tässä uudessa tilanteessa tarvita. Ja nyt kun ollaan niin kuin lapepäivien osana tätä seminaaria järjestämässä, niin on ensin hyvä ehkä sanoa terminologiasta se, että me käytetään tuossa omassa raportissamme myöskin termiä lape, koska se on vakiintunut käsite ja ihmiset ymmärtää, että mitä sillä puhutaan. Me tarkoitetaan sillä kuitenkin eri asiaa kuin hallituksen kärkihanke. Hallituksen kärkihanke on tälle vaalikaudelle ulottuva, eli silloin käytännössä niin kuin ensi vuonna päättyvä projekti. Ja me nähdään tuossa omassa raportissamme, kun me puhutaan LAPEsta, niin me puhutaan siitä pitkäjänteisemmästä toimintakulttuurin muutoksesta, jonka edessä me olemme. Tosiaan, kun me ensin lähdettiin miettimään noita yhdyspintoja, niin kun niitä rupeaa etsimään, niin niitä totisesti löytyy. Niitä on ihan runsaasti olemassa ja yksi tapa tietysti jäsentää niitä yhdyspintoja on katsoa sitä vaikkapa tavallaan niin kuin valtakunnallisen ohjauksen puolella syntyvät yhdyspinnat, sitten palveluiden järjestämisen tasolla syntyvät yhdyspinnat ja sitten itse asiassa niiden palveluiden tuottamisessa ja toteuttamisessa syntyvät yhdyspinnat. Ja jos sitä jakoa näin katsoo, niin tietysti aika nopeasti piirtyy semmoinen kuva, jossa niin kuin valtakunnallisella tasolla LAPE-kokonaisuudessa on käytännössä niin kuin 3 merkittävää ohjaavaa tahoa, eli opetus- ja kulttuuriministeriö, sosiaali- ja terveysministeriö ja sitten myöskin työ- ja elinkeinoministeriö tuon ohjaamo-kokonaisuuden osalta. Jos katsotaan sitten sitä palveluiden järjestäjätasoa, niin tietysti siellä ne 2 keskeistä isoa kokonaisuutta on kunta ja maakunta. Ja silloin tavallaan se yhdyspinta, joka siihen kokonaisuuteen syntyy. Ja sitten kun mennään palvelujen toteuttamisen tasolle, niin sitten on tietysti koko se palveluita tuottava verkosto neuvolasta, päiväkodeista, kouluista, perhekeskuksista, siihen kytkeytyvistä palveluista, ohjaamoihin saakka. Ja sitten tietysti vielä niin kuin näiden sisällä olevat eri professiot,
jotka voidaan myöskin nähdä semmoisena kysymyksenä, joiden väliin tavallaan niin kuin yhdyspintoja tässä mallissa rakentuu. Ja kun me sitten oli löydetty nämä yhdyspinnat, niin oikeastaan se kauhistus, joka meitä tuolla puolen vuoden oppimisen polulla ensin niin kuin kohtasi, oli se, että pitäisikö meidän nyt ruveta miettimään jokaiseen yhdyspintaan jotain erillistä ratkaisua, jolla me saataisiin se toimivaksi. Me tultiin siihen tulokseen, että se on niin kuin mahdoton tehtävä. Ei sen tyyppistä mallia, jossa me kyettäisiin ylhäältä käsi sanomaan, että nyt just noitten kahden toimijan välillä pitää käyttää tämmöistä menetelmää, jotta se systeemi toimisi, niin se ei ole tavallaan niin kuin se lähestymistapa. Vaan silloin me tultiin nimenomaan siihen johtopäätökseen, jota ministerikin äsken vahvasti korosti, että olennaista on tavallaan rakentaa semmoinen kokonaisvaltainen toimintakulttuuri, joka sitä lapsi- ja nuorilähtöisyyttä myöskin siinä uudessa rakenteessa tukee. Ja tämä on se meidän esityksemme niin kuin perus idea. Tosiaan tässä on nämä mun kanssaoppijat, jotka viime vuoden suurin piirtein juhannuksesta uuteen vuoteen työtä teimme, ja meillä oli lähtökohta, että meillä ei kyllä ollut mitään valmiita ratkaisuja olemassa, kun me työ aloitettiin, että me ihan oikeasti oltiin niin kuin keskenämme sormi suussa, että mitähän meidän pitäisi tehdä. Onneksi meillä oli hyvä taustaryhmä, jonka muutama jäsen on täälläkin paikalla, ja sitten meillä oli myöskin vahva sihteeristö, joka sitten tuotti meille selvityksiä tuon meidän työmme pohjaksi, ja joka oli erityisen arvokas, kun me pyrittiin saamaan kuvaa siitä nykytilanteesta ja sen toimivuudesta. Ehkä siihen nykytilan toimivuuden osalta täytyy sanoa, että kun me puhutaan niistä yhdyspinnoista, niin me syntyy niin kuin helposti tässä ne mielikuva, että me ollaan siirtymässä semmoisessa tilanteessa, jossa kaikki toimii loistavasti, semmoiseen tilanteeseen, jossa on vaara, jossa nämä yhdyspinnat ei toimikaan. Sehän ei ole ihan totta. Mehän tiedetään, että eihän vaikka saman kunnan sisällä olisi vastuu sekä opetuspuolen että sosiaali- ja terveyspuolen asioista, niin silti voi olla, että se yhdyspinta ei ihan kaikkein parhaan mahdollisella tavalla toimikaan lapsi- ja nuorilähtöisyyden näkökulmasta. Joten tavallaan me oltiin joka tapauksessa sen kysymyksen edessä, että tämmöistä kulttuurimuutosta tarvitaan. Me järjestettiin runsaasti kuulemisia, eri kyselyjä ja sitten myöskin me hyödynnettiin näitä olemassa olevia ryhmiä antamaan panoksensa meidän esityksiin ja tavallaan lausumaan meidän luonnoksista näkemyksiään. Mä olisin oikeasti nostanut vaan noista kyselyistä muutama huomion esiin, jotka korostaa sitä, että miksi se on niin arvokasta, että me ollaan täällä tänä päivänä tällä porukalla koolla. Ja se on se, että kun kysyttiin sitä, että miten eri palveluiden vastuuhenkilöitä on ollut mukana tässä maakunnan ja soten suunnittelussa myöskin niin kuin Lapen näkökulmasta, niin kyllä tämä sivistyspuoli oli se, joka on ollut niin kuin heikommin mukana. Se oli yksi tavallaan meidän raportin keskeisiä johtopäätöksiä, että jotta voi syntyä toimiva kokonaisuus, niin tämä kasvatus, opetuspuoli, sivistyspuoli pitää ehdottomasti saada vahvemmin tähän yhteiseen kehittämiseen mukaan. Ja siksi tämä päivä ja tämä seminaari on niin tärkeä. Toinen asia, joka oli sitten kiinnostava havainto,
myöskin oli se, että mikä tässä on niinku erityisen haasteellista. Ja siellä nousi erityisesti niinku kaksi asiaa esiin. Johtamisosaamisen uudistaminen ja sitten työ- ja toimintatapojen uudistaminen. Ja ehkä niin kuin siitä syystä ei ole ihme, että meidän esityksemme hyvinkin voimakkaasti itse asiassa painottaa näiden kummankin tärkeyttä niin toimivien yhdyspintojen rakentamisessa. Sitten oikeastaan olisi mennyt siihen meidän varsinaisiin esityksiin. Niiden pohjustuksena sanoisin kuitenkin se, että tavallaan niin kuin sanoin, niin tämän työn lähtökohtana oli siis organisaatiouudistus. Sote-maakunta-uudistus, jossa syntyy meille uusi hallinnon taso ja sosiaali- ja terveyspalvelujen järjestäminen irrotetaan kuntapohjasta ja se siirtyy uusien maakuntien vastuulle. Mitä tulee mieleen ensimmäiseksi, kun kuulee sanan organisaatiouudistus? Eikö silloin tule mieleen niin kuin laatikot? Et miten ne laatikot nyt sitten piirretään? Ja aika usein tulee mieleen myöskin laatikot, jotka on jollain tavalla päällekkäin. Jos on joku hierarkia, jos on joku tavallaan niin kuin vallan funktio. Ja tämä oli tavallaan semmoinen asia, joka koko tämän työn ajan meitä tuossa ryhmässä mietitytti tavallaan, kun mekin saimme osamme siitä, että millaisessa tavallaan niin kuin vallan jännitteisessä pisteessä me tätä työtä tehdessämme olimme. Koska tuli aika voimakkaasti myöskin niin kuin sitä viestiä, että nyt ei niin kuin parane tehdä tätä tai ei parane esittää tätä. Tai että nyt niin kuin älkää tulko sotkemaan sitä, että muutetaan yhtään mitään, yhtään mistään. Että kyllä niin kuin me osataan hoitaa omat hommamme ihan hyvin näin ja keskitytään siihen. Organisoinnissahan ei ole lähtökohtaisesti kysymys vallahierarkiasta. Organisoinnissahan on kysymys siitä, että miten ihmisten välinen vuorovaikutus ja yhteistyö järjestetään. Sehän on se tärkein organisoinnin elementti. Johtaminen on yksi, mutta ainoastaan yksi tapa organisoida asioita tai vaikuttaa siihen organisointiin. Ja se on itse asiassa alisteinen sille ihmisten välisen vuorovaikutuksen ja yhteistyön järjestämiselle. Sitä on järkevä rakentaa juuri sen verran, kun sitä johtamista ja hierarkiaa tarvitaan, jotta se ihmisten välinen vuorovaikutus ja yhteistyö toimisi hyvin. Ja sen takia me on tavallaan niin kuin haluttu unohtaa tavallaan tämä niin kuin valta-aspekti tästä meidän työn tarkastelusta. Ja sen takia me on itse asiassa tehty myöskin se ratkaisu, joka on ehkä osittain myöskin taktinen, että me on lähdetty siitä, että tämän toimivan yhdyspintamallin ja toimintakulttuurin rakentaminen ei edellytä minkään toimijan osalta niin kuin toimivalta tai tehtävien siirtoja. Et me ei mennä nyt tavallaan niin kuin semmoiseen keskusteluun, jos mietitään sitä, että pitäisikö niin kuin toin asian päättäminen olla niin kuin tolla hallinnon alalla tai niin kuin tolla viranomaisella, vaan lähdetty siitä, että ihan näillä olemassa olevilla niin kuin rakenteilla pärjätään. Ja se yksi keskeinen motiivi, miksi sanoin, että se on osin taktinen, on se, että mun tulkinta kokemukseni pohjalta olisi ollut se, että jos me olisi esitetty joku toimivallan siirto, niin saman tien yhteistyön esteeksi olisi noussut tosi voimakkaat muurit ja tosi voimakas reviritaistelu olisi lähtenyt liikkeelle. Ja kaikki se arvokas työ, mitä lapsi- ja nuorilähtöisyyden eteen on tehty, olisi tavallaan mennyt hetkeksi hukkaan. Ja sitä me ei totisesti haluttu saada aikaan.
Meidän oikeastaan niin kuin koko esityksen keskeinen niin kuin lanka lähtee siitä, että ymmärretään se, että millaisessa toimintaympäristössä me tänä päivänä toimitaan. Ja sen ymmärtämisessä niin kuin olennainen asia on ehkä niin kuin ymmärtää se, että niiden lasten ja nuorten tarpeet tänä päivänä on huomattavasti moninaisempia ja muuttuvampia kuin ne on ollut aikaisemmin. Ja silloin tavallaan niin kuin semmoinen tilanne, jossa meillä on niin kuin kutakin ongelmaa varten erillinen viranomainen, joka hoitaa sen ongelman ja kaikki sujuu koko niin kuin lapsen ja nuoren elinkaaren yli niin kuin junan vessa, niin sitä todellisuutta ei tavallaan enää ole olemassa. Vaan me tarvitaan semmoinen toimintakulttuuri, jossa eri professiot, eri palvelujen tuottajat, järjestäjät, niitä ohjaavat, tarvii toinen toisiaan niin kuin lasten ja nuorten hyvän elämänpolun tukemiseksi. Ja tämä on hyvin yksinkertaisesti se meidän niin kuin perusajatus, mistä me on lähdetty liikkeelle. Ja siihen liittyy tosi voimakkaasti se ajatus, mitä ministerikin tuossa korosti, että mikä on se hyvinvoinnin ja oppimisen kasvatuksen välinen keskinäisriippuvuus. Et jos ne elämänhallinnan perusedellytykset ei ole lapsella kunnossa, niin millekään kasvamiselle ja oppimiselle ei ole edellytyksiä. Ei ole sitä kapasiteettia, ei ole sitä kognitiivista kaistaa, koska on niin paljon asioita mielen päällä. Ja se painaa sitä mieltä, se ei puute jostakin. Oli se puute sitten niin kuin turvallisuudesta, oli se puute terveydestä, oli se puute niin kuin kodin taloudellisista oloista tai mistä hyvänsä. Niin se painaa sitä lapsen ja nuoren mieltä niin, että hänellä ei ole silloin edellytyksiä oppia. Ei ole oppimisen kuntoa eikä edellytyksiä. Ja sen takia tavallaan tämä kysymys siitä, että ajatus siitä, että esimerkiksi koulu yksin kykenisi vastaamaan niin kuin varhaiskasvatuksesta peruskouluikäisestä eteenpäin siitä, että kaikki saa hyvän polun, niin se on mahdoton ajatus. Vaan siinä tarvitaan tavallaan niin kuin laaja-alaisempaa yhteistyöverkostoa. Ja samalla tavalla tämä niin kuin riippuvuus toimii myöskin toiseen suuntaan. Me tiedetään se, että miten iso vaikutus niin kuin opituilla taidoilla, elämänhallinnan valmiuksilla on sitten siihen, että miten lapsi ja nuori kykenee ottamaan sitä vastuuta omasta elämästään myöhemmissä vaiheissa. Tämä on tavallaan niin kuin se myönteisen kehityksen kehä, joka parhaimmillaan niin kuin se hyvinvointi ja oppiminen yhdessä saa aikaan. Ja sehän on se tavoite, joka meidän pitäisi kyetä oikeasti synnyttämään. Se silloin tietysti niin kuin tarkoittaa myöskin sitä, että ei pelkästään niin, että me mietitään niitä asioita niin, että se lapsi ja nuori ja hänen kasvuyhteisönsä, perheyhteisönsä on tavallaan kohteita, joille niitä palveluja tuotetaan. Vaan silloin tietysti olennainen asia on, että he on myöskin mukana siinä keskustelussa, jossa näitä ratkaisuja tehdään. Yksi iso viesti, joka noissa meidän kyselyissä on tullut, ja tiedän, että on tullut niin kuin muissakin yhteyksissä, esimerkiksi niin kuin koulujen suuntaan on ollut se lasten ja nuorten, jotka on jostain syystä
ajautunut niin kuin syrjäytymään siitä koulunkäynnistä, niin heidän toive siitä, että ottakaa se yhteisö huomioon, missä me eletään. Et älkää niin kuin pelkästään katsoko meitä tavallaan niin kuin irrallisina yksilöinä, vaan miettikää se, mikä on tavallaan se muu kasvuympäristö, jossa me toimitaan, mitkä on sen lainalaisuudet, mikä on sen todellisuus. Ja hakekaa ratkaisuja, jotka tavallaan niin kuin tukee sitä kokonaisuutta. Yksi osa sitä lapsi- ja nuorilähtöisyyden ajatusta on tietysti myöskin se, että ymmärretään se, että mikä on lapsen niin kuin iän ja henkilökohtainen kehitystaso ja millaisia asioita se mahdollistaa ja ei mahdollista. Mä maltan olla sanomatta taas, kun tämän aamu Helsingin Sanomat nosti tämän kritiikin uusien opetussuunnitelmien perusteiden osalta esiin, jossa niin kuin syntyy semmoinen ajatus, että me oltaisiin Suomessa niin kuin uusissa opetussuunnitelman perusteissa siirretty semmoiseen maailmaan, jossa niin kuin jokainen lapsi suurin piirtein niin kuin varhaiskasvatukseen astuttuaan niin kuin rupeisi täysin itseohjautuvaksi sillä hetkellä ja siitä sitten niin kuin hoitelisi sen homman itsekseen loppuun asti. Ei tietenkään. Eihän se ole niin kuin missään mielessä, niin kuin missään tekemisissä niiden opetussuunnitelman perusteiden perusajattelun kanssa. Vaan siellä on nimenomaan se lähtökohta siitä, että ymmärretään sen lapsen henkilökohtainen ja iänmukainen kehitystaso ja sopeutetaan asiat siihen ja tuetaan sitä lapsen kunkin yksilön kasvua siihen itseohjautuvuuden vahvistamiseen. Ja tämä on niin kuin olennainen asia, joka tässä keskustelussa on tärkeä ottaa huomioon. Oikeastaan, niin kun, jos sitten mennään siihen kysymykseen, että mitkä ne meidän keskeiset lähtökohdat sille lapsi- ja nuorilähtöisyydelle uusien yhdyspintojen tilanteessa on, niin meidän tavoite oli tavallaan se, että se toimintakulttuuri syntyäkseen, se tarvii tavallaan tietyn punaisen langan, joka tukee sitä eri yhdyspintojen yli tapahtuvaa yhteistyötä. Ja me nähtiin, että sen punaisen langan osalta on kaksi niin kuin tasoa, jotka on sen synnyttämisessä hyvin olennaisia. Toinen on se lapsi ja nuori itse, koska hän on kokonainen yksilö. Hän ei jakaudu tavallaan niin kuin palveluihin tai niin kuin viranomaisiin tai virastoihin tai ministeriöihin, vaan hän on kokonaisuus. Ja silloin kun me lähdetään sen lapsen ja nuoren tarpeesta, niin silloin me katsotaan aina kokonaisuutta. Toinen on sitten just se, mikä on kansallisella tasolla se tahtotila lapsi- ja nuorilähtöisyyden toteuttamisesta. Ja tässä suhteessahan ministeri just sanoi, että tavallaan yksi meidän ehdotuksistamme, eli sen kansallisen LAPE-strategian synnyttäminen on nyt asia, joka on jo päätetty. Ja se on ehdottoman tärkeä, koska silloin lähdetään katsomaan sitä asiaa kokonaisuutena, ja siinä on kaikki ne toimijat, jotka niitä palveluja ohjaa ja niistä päättää, niin mukana sitä synnyttämässä. No näiden kahden tavallaan niin kuin punaisen langan välille me nähtiin sitten, että tarvitaan niin kuin kahdenlaisia asioita. Me nähtiin, että tässä liikkeelle lähdön vaiheessa, jossa syntyy uusia organisatorisia ratkaisuja, niin tarvitaan jonkin verran tavallaan tämmöisiä tukirakenteita, roolituksia, työryhmiäkin, dokumentteja, joilla pidetään huoli siitä, että nämä eri tahot toimii yhteistyössä. Ja sen tyyppisiä me itse asiassa varsin runsaasti tässä liikkeelle lähdön vaiheessa on esitetty. Vähän sillä ajatuksella, että nyt kun ollaan rakentamassa jotain, niin tellingit kannattaa rakentaa semmoisiksi, että se rakennus pysyy pystyssä. Jos myöhemmin nähdään, että rakennus on valmis ja toimii hienosti, niin sitten voidaan jotain tellinkejä, näitä tukirakenteita
siitä ympäriltä purkaa. Se toinen asia, joka me nähtiin keskeiseksi, on se, että me kyettäisiin rakentamaan semmoisia kannusteita, insentiivejä, rahoituksen muotoja, jotka rakentaa luottamusta näiden eri toimijoiden välillä. Nythän me ollaan tässä suhteessa ehkä niin kuin vähän ongelmallisessa tilanteessa, jos katsoo esimerkiksi budjettiratkaisuja, joka on tietysti niin kuin voimakkaasti ohjaava tekijä, niin sieltä itse asiassa löytää sellaisia tekijöitä, jotka osittain asettaa niin kuin kunnan ja maakunnan keskenään vastakkain. Tavallaan sillä kysymyksellä, että jos me tehdään jotain, niin saako toi toinen sen rahallisen hyödyn. Ja sehän on tavallaan niin kuin lähtökohtatilanne, joka tarkoittaa sitä, että tavallaan eihän sitä luottamusta semmoisessa tilanteessa koskaan synny. Ja me esitetäänkin sitä, että jatkossa kun mietitään rahoitus- ja valtionosuusratkaisuja, niin mietittäisiin nimenomaan sen tyyppisiä ratkaisuja, jotka kannustaa yhteistyöhön yli näiden yhdyspintarajojen, koska se on ihan mahdollinen asia rakentaa. Ehkä niin kuin vielä noista lähtökohdista sen kysymyksen halusin nostaa esiin, joka on tuolla viimeisenä pallukkana, eli tavallaan se, että pyrittäisiin rakentamaan palveluja sinne, missä lapset ja nuoren muutenkin niin kuin aikaansa ja elämäänsä viettävät. Et pyrittäisiin tavallaan niin kuin tukemaan sitä lapsille ja nuorille luonteviin paikkoihin kussakin ikävaiheessa syntyviä palveluja. Sitten näistä johtopäätöksistä ja esityksistä, joita meillä oli yhteensä tuossa kokonaisuudessa 39. Mä en tosiaankaan rupea käymään niitä nyt läpi. Ne on näissä esityksissä tiiviisti käyty läpi ja saatte tietysti varmaankin kaikki nämä diat käyttöönne. Mut tämä on tavallaan niinku se jako, jolla me näitä asioita katsottiin. Ensin se johtamisen rakenteet ja ohjaus, siellä puhuttiinkin jo tästä kansallisesta lapsistrategian synnyttämisestä, joka siellä oli niinku se keskeinen asia, näiden ohjaavien ministeriöiden yhteistyön vahvistaminen. Sitten on tämä kuntien ja maakuntien välinen yhteistyö, jossa meillä on itse asiassa aika runsaasti esityksiä lähtien siitä, että mikä on tämmöinen kuntien maakunnan yhteinen LAPE-työryhmä, suositus siitä, että kunnat ja maakunta tekisivät tämmöisen yhteisen LAPE-sopimuksen, myöskin tämmöinen tilastrategia. Tämähän on iso kysymys niin kuin näiden tilojen rakentumisen osalta ja myöskin iso mahdollisuus, jossa niin kuin tilojen kautta oikeasti tehdään isoja ratkaisuja siitä myöskin, että miten nämä yhdyspinnat saadaan keskenään toimimaan. Ja sitten tosiaan tämän osalta kolmantena tämä rahoitusjärjestelmän insentiivien kehittäminen sitä yhteistyötä tukemaan. No sitten on toinen kokonaisuus, on tämä tieto ja innovaatiot, ja tällä me nimenomaan katsottiin sitä, että nykyisellään, kun me kuunneltiin asiantuntijoita, niin sieltä tuli aika selkeänä se viesti, että kun puhutaan lapsen ja nuoren liittyvästä tiedosta, ja sen välittämisestä eri toimijoiden kesken, niin se nykyinen tilanne ei ole kovin selkeä. Sen osalta, että kenellä on oikeus luovuttaa mitäkin ja kenellä on oikeus saada mitäkin tietoja. Koettiin, että on meidän nykyisessä niin kuin asetelmassa hyvinkin niin kuin epäselvä, jolloin usein sitten sen perusteella, että ei vaan tehdä väärin, niin tavallaan ollaan mieluummin hyvin varovaisia.
Ja me ollaan tietysti tekemisissä asioiden kanssa, jotka on niin kuin yksilön tietoturvan, tietosuojan kannalta äärimmäisen herkkiä ja vaikeita kysymyksiä, ja sen takia niin kuin tämä tietoturva, tietosuojakysymys täytyy olla ehdottoman kunnossa tässä suhteessa. Mutta kyllä mä silti näen tavallaan meidän niin kuin maailmassa jotain tavallaan niin kuin vinoutuvaa siinä, että kun me katsotaan niin kuin se tilanne, että kuinka paljon meistä kaikista on tuolla niin kuin sosiaalisessa mediassa aika nuorista lapsista ja nuorista lähtien, kuin mieletön määrä tietoa siellä liikkuu. Ja sitten samaan aikaan tavallaan se tilanne, että niin kuin mikä on esimerkiksi sosiaali- ja terveys- ja opetuksen niin kuin viranomaisten välinen mahdollisuus vaihtaa tietoa sen lapsen parhaaksi, jota tarvittaisiin esimerkiksi sen perusopetuksen tarkoituksenmukaiseksi järjestämiseksi. Niin joku tässä niin kuin ei ole niin kuin tasapainossa, ja mä itse näen, että kyllä tätä niin kuin sosiaalisen median puolta me ehkä tarvittaisiin vähän selkeämpiä sääntöjä sille puolelle, mutta ehkä me tarvittaisiin myöskin niin kuin selkeämpiä pelisääntöjä siitä, että miten tämä tiedon hyödyntäminen sen lapsen ja nuoren parhaaksi myöskin eri toimijatahojen kesken voitaisiin järjestää. Ja tästä meillä on itse asiassa runsaasti esityksiä, koskee myöskin sitten sen rahoituksellisen tiedon kokoamista yhteen niin, että meillä olisi yhteinen näkemys siitä, että paljonko lapsiin ja nuoriin käytännössä resursseja käytetään ja mistä ne resurssit muotoutuu. Kolmantena kokonaisuutena on osaaminen, ja siihen liittyvät esitykset ehkä kytkeytyy niin kuin kolmeen asiaan. Ne kytkeytyy ensin siihen, että mikä on niin kuin päätöksentekijöiden valmius katsoa lapsi- ja nuorilähtöisesti asioita niin kunnissa kuin maakunnissakin. Ja tässä suhteessa me esitetään tämmöisiä LAPE-akatomioita hyvinkin nopealla aikataululla polkastavaksi, joilla näiden päätöksentekijöiden valmiuksia lisätään. Sitten on toinen kokonaisuus, joka on se, että miten meille ammatillisessa peruskoulutuksessa ja myöskin itse asiassa korkeakoulutasoisessa koulutuksessa lisättäisiin eri professioiden ammattikokonaisuuksiin myöskin kykyä hyödyntää toisten professioiden osaamista ja sitä asiakaslähtöisyyden näkökulmaa. Nämä niin kuin ehkä pelkistetysti, ja sitten kolmantena se kysymys, että miten jo töissä olevien ihmisten henkilöstön osaamista täydennyskoulutuksella voitaisiin lisätä ottamaan tätä LAPE-näkökulmaa huomioon. Sen lisäksi me on käsitelty tiettyjä erityiskysymyksiä. Tämä kolmiportainen tuki ja tämä vaativa erityinen tuki on asia, joka nostettiin vahvasti esiin, samoin tavalla lastensuojelun osalta se, että uudessakin tilanteessa meidän säädöspohja olisi kunnossa tämän lastensuojelun vastuun osalta sekä kuntapuolella että maakuntapuolelle. Tässä suhteessa ei tapahdu väliinputoamisia, ja sitten kyllä meilläkin nuo mielenterveyspalvelut nousi niin kuin hyvin isona kysymyksenä ehdotuksissa esiin. Ja viimeiseksi oikeastaan, ja päättäisin esitykseni siihen, että me on koottu tusinan verran hyviä käytäntöjä siitä, että miten asiat toimii erinomaisen hyvin jo tänä päivänä tämän tyyppisten yhdyspintojen yli. Tässä on niin kuin me ei olla tekemässä mitään täysin ylivoimasta asiaa, vaan me ollaan tekemässä semmoisia asioita, jotka jo monin paikoin toimii tänä päivänä. Kysymys on vaan siitä, miten me saadaan ne hyvät käytännöt laajemmin yhteiseksi toimintatavaksi ja kulttuuriksi. Ja siinä mielessä tämä on vähän tämmöinen kysymys, että onko se lasi puoli täys vai puoli tyhjä, että nämä yhdyspinnat voi nähdä niin kuin ongelmana, mutta ne voi nähdä myöskin isona mahdollisuudena tässä muutostilanteessa synnyttää entistä parempia ratkaisuja. Kiitoksia.
Kiitoksia pääjohtaja Heinonen tästä avauksesta, ja varmasti jos joku salissa vielä on, joka ei tuohon selvitykseen ole tutustunut, niin haluaa tutustua. Marja-Kaisa luovuttaa täältä ensimmäiseksi vappuvärit, ja sitten täällä on mahdollisuus yhteen kysymykseen, ja siellä taitaa olla Matti Rimpelä noussut ylös. Niin menee. Voisi joku kollegosta vedä? Luovutetaan Olli-Pekka Heinosellekin kiitoksena Lape Kassi, jossa on vappuväreihin, ja tämä on vähän semmoinen tosiaan velvollisuus, että tämän kanssa mennään sitten piknikille. Kiitoksia. No niin, täältä tulee mikrofoni, niin kuullaan. Ja varmasti kaikille tuttu Matti Rimpelä esittää kysymyksen tai kommentti. Kiitos. Olli-Pekka, olet varmaan valmis vastaamaan. Kiitos tästä erinomaisesta analyysistä. Mä kiinnitän yhteen yksityiskohtaan huomiota, jonka nostit esille, eli se on tämä tiedon osittaminen, mikä meillä on. Niin siihen olisi myöskin helppo ratkaisu lähteä liikkeelle, eli perusopetuslain 40 pykälän uudelleenmuotoilu. Siis se sanonta siellä, että on opetuksen järjestämiseksi välttämätöntä tietoa, niin se aiheuttaa tällä hetkellä ehkä kaikkein suurimmat tulkintaongelmat. Mikä on opetuksen järjestämiseksi välttämätöntä tietoa? Jos sen pykälän muotoilu sillä tavalla, että voitaisiin avoimemmin käyttää erilaista tietoa. Esimerkiksi, miksi ei voida ottaa koulussa tietoa vanhempien koulutustasosta? Koska sillä on erittäin iso merkitys oppilaan oppimiselle. Se on hyvä yksittäinen esimerkki. Siis käynnistäkää valmistelu tämän pykälän uudistamiseksi, ja joka perjantaihan presidentin esittelyssä vahvistetaan lakia, niin se voi tehdä nopeastikin. Haluatko Olli-Pekka kommentoida tätä? Joo, kiitoksia. Nämä on tietysti lainsäädäntöasioita, jotka kuuluu ministeriölle, mutta me on Matin kanssa itse asiassa tätä sähköpostikirjeenvaihtoa tästä mainitusta ajatuksesta jo aikaisemmin tehty, ja sehän on lähinnä kysymys siitä myöskin, mikä se tulkinta sen pykälän osalta on, että miten sitä tänä päivänä tulkitaan, ja me on ton ehkä yhden Suomen parhaan koululainsäädännön asiantuntijan, tuon opetushallituksen hallintojohtaja Matti Lahtisen kanssa tätä keskustelua lähdetty käymään, että mikä se tulkinta on ja voisiko siinä olla jotain mahdollisuuksia mennä siihen suuntaan, mitä Matti esitit. Hyvä. Ja sitten Marja-Kaisa Aula haluaa tältä pienen kommentin tähän, ja sen jälkeen me jatkamme sitten ohjelmaa eteenpäin. Kiitos. Se oikeastaan tähän tiedonsiirtoon, vaan ihan tähän koko yhdyspintaselvityksen ehdotusten toimeenpanoon, koska tässä on osin varmaan uusiakin osanottoja. Eilen me jonkun verran käytiin näitä läpi, että nythän on esimerkiksi, Olli-Pekka mainitsi tämän Lape-akatemian, niin STM:n ja OKM:n kesken, ministereiden kesken on jo niin kuin linjattu, että se niin kuin lähdetään toimeenpanemaan, että ollaan se suunnittelu jo aloitettu, että tämän vuoden lopulla mitä suurimmalla todennäköisyydellä on niin kuin ensimmäiset nämä Lape-akatemia-valmennukset sitten jokaisessa maakunnassa. Ja sitten toinen, kun tässä oli näitä kunta-maakunta-yhteistyön rakenteiden luomista, niin siitä on lähdössä ministereiden Saarikon ja Grahn-Laasosen yhteinen kirje kuntien sivistysjohtajille, perusturvajohtajille, sitten maakuntien valmisteluvastuuhenkilölle. Se varmaan lähtee ihan näinä päivinä, jos ei ole jo lähtenyt, että onko saatu niin kuin mustaa valkoiselle siihen alle, että näitä viedään eteenpäin. Ja sitten ehkä semmoinen, jos katsotaan sitä eilistä keskustelua, että just tämä Lape-käsite, että mitä me sillä tarkoitetaan, että me eilenkin siitä keskusteltiin, että mehän niin kuin tiedostetaan, että Lape Sipilän hallituksen kärkihankkeena päättyy. Mutta toisaalta sitten me puhuttiin siitä, että se Lape-henkinen kehittäminen on niin kuin tärkeää saada jatkumaan. Ja oikeastaan nämä kaikki asiat, mitä tässä tuli esille, niin nämähän on sisällä siinä Lape-hengessä. Ja puhuttiin, niin kuin, meillä oli vähän tämmöinen niin kuin työnimi Lape 2.0, jonka tavallaan tämä Lape-henki saadaan sinne uuteen lapsistrategiaan mukaan, josta mainitsit, että tämä on tämmöisestä niin kuin Lape-hengen jatkumisesta puhuttiin, että vaikka niin kuin muodollinen kärkihanke päättyy. Hyvä.
Kiitoksia tästä selvennyksestä. Annetaan vielä kiitosaplodit pääjohtaja Heinoselle. Ja hyvät ystävät, niin kuin tiedätte, istuminen tappaa, niin nouskaapa hetkeksi kaikki ylös.